niin, tervetuloa taas tänne Sipan jatkepajalle. Ykamiitit on takana ja sieltä selvittiin uusia vaurioita pihalle, että edelleen samat viat on vehkeistä. Oli jäljellä siitä kun tultiinkin mitä oli mennessä. Ja tämän Ykäviitin jälkeen olen tästä omasta turposta saanut tämän pätkimisongelman selvitettyä. Ja se nyt selvisi sillä, että nosti sytkäennakkoa ja ahdoilla reilusti ylöspäin. Ei meinannut uskaltaa nostaa niin paljon mitä piti, mutta siellä on 20-23 astetta ennakkoa 4 tonnista eteenpäin baariahoilla, niin tuntuu pelaavan hyvin ja vetoja on varmaan tuplasti enemmän mitä aikaisemmin pienemmillä ennakoilla. Että pelkästään positiivista. Ihan mielenkiintoista nähdä mitä tehoja on. Veikkaan, että päälle 400 pitäisi olla ihan hyvin. Monessakin tuli pätkimisongelmaa tässä välillä, mutta sitten tämä huomattiin, että pätkimisongelmat johtuu kun laitettiin mega uusi firmis paikalle ja siinä oli vissi joku bugi flat shiftin osalta, että vaikka flat shiftin nappi ei ollut pohjassa, niin se oli puoleksi päällä koko ajan ja se aiheutti ihme rätkimistä koko ajan siihen kun meni kierrokset ylemmäksi. Nyt kun on flat shifti pois käytöstä, niin sekin pelaa niin kuin pitää ja siihenkin samalla nostettiin vähän ennakota ylöspäin. Saa nähdä paljon siitä tehoa lähtee. Selvästi vähemmän mitä tässä meikäläisen vehkeessä, mutta pitäisi nyt ihan hyvin siitäkin lähteä pihalle. Muuten One pelaa nyt tällä hetkellä tosi hyvin ja tämä meikäläkin pelaa muuten hyvin, mutta kartaani edelleen hakkaa tuolla tunnelissa, että se on vielä vaihtumatta. Mutta kyllä se kun saa vauhtia siellä, niin ei se enää hakkaa, niin päästään penkkiin menemään kumminkin. Eikä siinä. Mennäänpä tuonne Dynol Test Centerille katsoa mitä sitä löytyy. Hellaako se nyt tänne? Muuten pelaa, mutta kato tuota. Häh? Ei. Niin, mutta pikkusen jos savuttaa. Kyllä välillä melko meijää sanapukkailla. Niin. Ja tuo Onekin rupesi taas vähän se savuttelemaan pikkuhiljaa. Nyt kun parkkihällessä löysänä käynti, niin hirveä usvat tuli. Mä olen peiliski näkyy kumia vielä. Siellä on melkoinen handboss oli se. Oon viettynyt kun kukkaa kämmenellä sen. Niin oot ajanut netisti koko ajan. On siellä sievällä pian alussa. Rengas rikko on ollut vaan. Se on arvoin 7 kertaa räjähtänyt rengistä kylkeä vasta. Sen on näköinenkin. Se on ollut käynnissä. On saanut. Ajattelut sen nämä tehty. Onko nyt kone on siellä kun se on ajamalla tullut? Niin on se näyttää. No se teki sen. Se oli joku 1,5–200 heppaa tuli edelleen. Vaikka sen kuuluu, mitään muuta ei vaan. Kyllä se paljon eroa siinä. Vaikka niin iso kennot käytännössä on, mutta se tahdistaa se kenno. Minkälainen se kenno on? Se vaikuttaa niin paljon. Et sä ainakaan ennen laittanut eestä. Ei, mä en sitä mietin, jos se alkaa vaan silleen vittumasti pomppisti, kun löysää sen vielä on silläkään silleen Joo. lykkää, mutta No sä oot tekijä, mutta mä en neuvo. me voidaan laittaa sinne semmonen kapuun. Mä oon pahaannut sen kapuun. Lähtenyt tälle, että meikö tuolla meinas tulolla. Mullahan tuo just semmonen, että tuolta kulmista nostaa sitä aina ajelet. Joo. Mä oon välillä laittanut pikku putkiteipipätkän tohon vaan, niin ei Kaverilla laita enää. kävi puolen.
Niin. Kannattaa se putki tehdä sillä, että se ei roiku maassa koko ajan. Taas ehkä dynokin ajamaan suoraan. Elä akseli pistä. Kerkesi jo. Miten ne pyörii tuolla? Älä pistä suu. Kyllä on isänsä pois. Syöpi kaiken. Vai mitä on Akseli? Akseli! Nämähän on hyviä leluja, kun nämä kilisee ja... Niin ja noita löytyy varmaan aika paljon tuolta kenttäpäsäältä. Ja omakustainen hinta. Se kyllä löytyy. Ne on vähän pikkusen pikaisempia vaan mitä ne on. Kirjoittaa vaan noihin. Niin kirjoittaa vaan noihin Fisher Price ja vie kaverille. Vaan vippaa punaiseksi vaan. Niin jo. Hei, älä pistä suusta. Mulla on paskat kesken. Mulla on tota samaa ja paskana hyllyssä jos tarvitsee. On jousta jääkin. Pistetään paska kiertämään. Auto. On mulla kotona se toinen. No ne on pelaava, nuo jousjääkkyydet aina vähän hakuisessa. Tää ei ole ihan huonoa ollut. Eihän se rallirossi se oli tommonen samanlainen. Niin, sitten on oikea jousta. No se mulla on oikein jousi ja sitten se... Jossakin nyt tämä mallinen löysää meneekö parhaiten tuu painoa. Kuva ei halaakin. Niin paljon on painetta kuin se. Tää varmaan joutaa tuon peliin. On. Se on leimattu tankki. On sillä kuitenkin jonkunlaista loiskinlevyttä. Jaha. Eipä sitä kuule Olikohan Kiinalla niinku sitä. öppälit silloin, kun nyt se herra on Tai tunnustaa ainakin vaan. Se voi johtaa siitä, että se vuoti sitä ahtoja, että nyt on jää. Mä se selviää. Vai sitä ahtopainetta laskea?
Se on ollut 0,7 maksimissaan. Joo. Putuaako ne vähän sinne? Ei nyt näytä putuavan. Miten mä saan sen tuonne? Niin se on sille, että jos me säädetään esimerkiksi kilpakäyttöä autot, se pitää niinku vetää ihan niinku ihan lambdaan ja näihin niinku koko ajan. Niin mä oon tehnyt se sille, että mä oon vetänyt se niinku mahdollisimman liki ja sitten me on vielä kun on käyty ajamassa testiä, niin mä oon sitten vielä lokattu metässä se. Ja sitten sä ette vielä metässä, sitä pitää pikkusen hienosäätää. Mutta taas niinku katukäyttöä esimerkiksi, niin ei se tarvi olla niin optimaalinen, että se on niinku koko ajan sitä ihanella, mutta se saa ollakin sille, että mielellään muutama prosentti semmonen niinku Joo, se rikkaalla. Niin. 0,7 se on, sitten se tippuu 0,6 tonne punarajaan. Ja se olisi ollut 12,5 13 bensa AFR, niin se on ihan ok. 12,5 kun tähtää, niin se on oikein. Niin se pyörii tuossa 12,5 ympärillä aika tarkkaan. Joo. Niin tarkkaan kuin tuolla Paskalambralla saa mitattua. Aina lähdetään, vaikka käyttää pikkusen 12. Sillä, että kun se lähtee spuulaamaan ja se siinä väännöllä käyttää, niin se ei haittaa, vaikka se käyttää sekin 12. Joo. Tää on nopein verran jo. Ajoin moottoriteille ja lähdin sitä rampista, rampista lähdin kiihittää ja kun paappa tuli ventola siihen viereen, tää on niinku suoraan ja se katsoi mua näin ja veti niskat kyrsistä, että tuu siihen hänen eteen. Mä ottaen aikaa sitten. Pappa meni ventola eteen, mä menin siihen taakse ja sitten se kyrrytti just ison niinku sitä sotasta. Että vittu mä oon. Meni siihen vasemmalle niinku kaistelle siitä, niin pappa katsoi näin peiliin. Vetäs pentosta pienempää pessä, että nyt mennään. Mä ajattelin jo vittu katolta. Vähin 160 rintterillä. Siitä, kun se kato kiihitti, se varmaan kulukin 150-160 se vento. Joo, varmaan kaikki mitä vento. Niin. Vaan eikö Jetta, mikä se oli? Joo. Tuota poikaa hymyilyttikö silloin justiinsa semmoinen. Ja useampi. Vittu se pappa katsoi brittiä, kun meidät veti rintterillä ohi. Se oli kovaa kulukone. Se oli saatana, se oli kovaa kulukone. Eikö sullakin ollut 316? Eikö mikä vittu se oli? Se isoin niistä. Oli sillä Joo. isommalla. Kimättä sillä. Se toinen kenkä sieltä. niin, se toivotaan, että se riittää. No siinä on ihan tarpeellinen määrä testiajoja, jos on 3 vetua ilman Ei se ole pätkimästä. yhden kerran toimia tuossa. Niin joo.